kun Antti syö basukamies. Tää on tullut ampua jotain varmaan. Nyt pitäisi nähdä mitä tämä. Tässä on Antti Ruus, sä oot tuossa rakentetun basukan sisään. Brainerportti oikeastaan, kun on auki sinne. Äsken oli niinku niinku, nyt lähettää kohta ilmaan. Sinne meni. Ei tullut paukutusta. Hyvin meni Antti, näytä sauhuja. Let's see the trigger. Jep jep.